Moi. Joo. Tervetuloa mukaan. Mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Tänä oli töitä. Otatko sä päiväunet vai menetkö sä ihan yöunille? Ihan yöunille, koska huomenna työtä alkaa kello 4 aamulla. Oo, okei. Okay. Ihan hirveän aikasi. On ihan pimeää vielä. Aamulla. Joo, kyllä. Ihan 8 asti vielä pimeä tai 7 asti. Joo, nyt on vuoden pimein aika. Niin se on totta. Yksi kuukausi on vielä tosi pimeä ja sitten ihan askel askeleelta alkaa vähän tuleen valoisaa. Joo, ja kyllä sitten kesällä koko ajan valoissa. No niin. Melkein koko ajan. Joo. Joo, mutta minusta kuulostaa hirveältä, jos pitää herätä jo kello 4. No ehkä kyllä se oli ihan alussa, mutta nyt kun olen jo tottunut siihen ja niin. Herän ihan niin kuin normaalisti. Joo. Ja kun menee aikaisin nukkumaan, niin se on ihan ok. Kyllä, kyllä. Joo. Nyt tällä tunnilla meillä on vielä yhteiskunta-aiheena. Ja mulla on täällä erilaisia toimistoja. Nyt voitte tehdä niin, että silloin kun itse puhut, avaa mikrofoni ja kun et puhu, laita mikrofoni kiinni, jos sieltä kuuluu ehkä perheen ääniä tai jotakin muita ääniä, niin sitten ei tule ekstra ääniä tänne. Mulla on täällä monta toimistoa ja sulla voi olla itsellä vielä joku idea, mitä sä haluat lisätä, mutta tehdään vaikka sillä tavalla, että jokainen teistä saa yhden toimiston ja sitten katsotaan, mitä sä puhut. Ja sieltä ehkä, Tanisora, haluatko aloittaa? Okei. Joo. Oletko sä käynyt TE-toimistossa joskus? Joo. Kävin viime vuonna. Joo, okei. Kun sä kävit siellä, minkälainen asia sulla oli? Joo, minulla on ensimmäinen asia, koska minä haluaisin koulua ja sitten minä tapaisin virkailija. Joo. Ja minä puhuin hänen kanssaan, kun minun päätyi ensimmäinen koulu, sitten joo. Minä tapasin virkailijalle. Joo. Ja minä puhuin, minä haluan lisäkoulua. Joo. Sitten hän sanoi minulle, mikä on sinun kanssa suunnitelma. Mikä kyllä. Sinä haluat tulevaisuudessa. Kyllä, eli sä puhuit jatkosuunnitelmasta siellä. Kyllä. Siellä varmasti TE-toimistossa kysytään informaatiota monista asioista, mutta esimerkiksi nyt sulla sä valmistuit koulusta, oli yksi koulu valmis, eli sä voit sanoa, mistä koulusta sä valmistuit? Minä valmistuin ensin Galimatieksessä. Joo. Oliko se suomen kielen kurssi? Joo, kielikurssi. Joo. Sit voi sanoa, että mun suomen kielen kurssi loppui. Ja sitten sä menit TE-toimistoon ja sä puhuit sun jatkosuunnitelmasta. Joo. Eli silloin sä olit TE-toimiston asiakas jo. Okay. Joo. Mitäs sitten, jos sulla on työharjoittelupaikka tai sitten työpaikka, niin ilmoitatko sä siitä, menetkö sä fyysisesti vai ilmoitatko internetissä tai soitatko puhelimella? Joo, minä soitin. Hän soitti minulle. Okei, okay, joo. Joo, kun minä loppui toinen kurssi, ja se oli Galleria-koulu. Joo, joo. Jäitin Hantalla. Joo. No virkailija soitti sinulle. Mä oon nyt sun virkailija. Hei, täällä on TE-toimiston virkailija Marja. Moi. Minä huomasin, että sinun kurssi loppui. Okay. Joo, moi Marja. Olen Tanisora Bondari. Joo, minä loppui koulu ja minä haluan nyt mennä ammattikouluun
Ja minä haen 2 koulua, mutta minä en tiedä, pääsetkö tai ei. Joo, että näenkö minä. Joo, mä näen kyllä täältä rekisteristä, että sinulla on hakemukset tuolla. Tiedätkö, milloin sinä saat tiedon? Tiedätkö, milloin sinä saat tietää, alkaako koulu? Milloin tulee informaatio? Joo, mutta vielä on kielikoe. Okei, eli sä menet ensin kielitestiin. Joo, kyllä. Joulukuussa ensimmäinen perjantaina on kielikoe. Okei. Onko se ammattikoulun kielikoe vai onko se ykitesti? Ammattikoulun. Se on ammattikoulu, joo, kyllä. Joulukuussa on ammattikoulun kielitesti. Joo, okei. No sitten sinä informoit minua heti, kun sinä saat tietää, saatko opiskelupaikan. Okei, kiitos varmasti. Kyllä, kiitoksia. Kiitos, hei hei. Hei hei. TE-toimistossa varmasti on monta muuta tilannetta myös. Voi olla, että saat työpaikan tai nyt mä kysyn Valentina. Valentina, tiedätkö mitä tarkoittaa olet lomautettu? Se on ehkä, ei ole kaikille ihan tuttu sana. Tiedätkö, Valentina, lomauttaa? Joo, minä ajattelen, mutta jos sinulla, jos työssä on, ei ole työ, joo, sitten työntekijä tulivat lomautettua. Kyllä. Ja se on tosi, tosi ongelma ihmiselle ja tarvitsee mennä Kelaan. Ja pysyy työtön rahaa. Kyllä, ja sä voitkin Valentina jatkaa siitä, koska juuri näin tapahtuu aika usein, jos tulee lomautus. Se ei ole kokonaan pois työstä, mutta voi olla esimerkiksi 3 kuukautta. Joo. Ja on iso probleema, koska ei tule palkkaa silloin. Joo, no nyt mä olen Kelan virkailija ja ajattelen, että sinulla on nyt lomautus. Mitä sä puhut Kelan virkailijalle? Joo, no hei. Minulla on iso ongelma, koska työssä ei ole työtä. Ja nyt minä olen lomautettu. Lomautettu. Ja minä en tiedä, mitä minulle tehdä nyt, koska ei ole rahaa mun perheelle. Kyllä, on, ei tule normaali palkka, eli sitten sä voit hakea työttömyyspäivärahaa. Kuinka pitkä lomautus sinulla on työstä? 2 viikkoa. Ehkä kannattaa, mä ajattelen, että jos on 2 viikkoa lomautusta, niin sitten sä et ehkä saa Kelan rahaa. Mä ajattelen, että siinä täytyy olla vähän pidempi periodi. Eli ehkä sun tässä esimerkissä voit sanoa vaikka, että 2 kuukautta, niin sanotaan esimerkiksi näin. Joo, hyvä. No sitten mä voisin kysyä sinulta Kelasta vielä kysymyksen tuosta vaikka. Jos on oikein pitkä sairausloma, voi olla vaikka joku operaatio, joku leikkaus, niin mitä sä, jos olisi tällainen tilanne, niin mitä sä sanot Kelassa? Sulla on ehkä lääkelasku ja voi olla jotakin. Tai onko se minulle kysymys? Joo, sä voit sanoa vielä tämän. Joo, jos pitkä aika, jos sinulla oli sairaus ja, tai
leikkaus esimerkiksi, ja sinulla on, ja sinä täytyy maksaa paljon rahaa. Onko lääkkeet vai onko sairaalamaksut? Lääkeet ja sairaalassa on täytyy maksaa. Joo. Sairaalassa. Joo. Mitä sä sanot, jos on niinku voinko hakea, mitä sä voisit hakea? Voisitko auttaa minua? Auttaa minua rahaan. Joo. Koska ei riitä maksaa sairaus. Joo. Sairaalle. Joo. Ei, rahat eivät riitä, tai no ehkä niin on hyvä sanoa, rahat eivät riitä maksamaan kaikkia laskuja. Joo, maksamaan kaikkia. Joo, kyllä. Ja tämä normaalisti, jos Kelasta hakee sairauspäivärahaa tai sairaalamaksuja, lääkkeitä, normaalisti on sellainen pitkä periodi. Jos on lyhyt periodi, niin ei mene Kelan kautta. Joo. Hyvä. Kiitos Valentina. Sitten mä kysyn Mohanadilta seuraavaksi. Mohanad, onko Kelassa jotakin muuta? Mitä muuta voi Kelasta hakea? Mitä muuta apua tai tukea voi hakea Kelasta? Saatko Mohanad mikrofonin? Ei kuulu. No niin. Anteeksi, anteeksi. Joo, voitko puhua? Joo, voi. Joo. Mitä vielä? Sairauspäivärahaa, työttömyyspäivärahaa. Mitä voi hakea vielä Kelasta? Toimeentulotuki. Kyllä. Tai perustoimeentulotuki. Sama on. Kyllä. Mä ajattelin. Joo. Ja mitä vielä? Mitäs jos opiskelee tai menee armeijaan tai... Kyllä. Kyllä. Opintotuki on sellainen, mitä voi hakea, jos on koulussa. Oikeastaan melkein kaikki, kun menee lukio, ammattikoulu, joku korkeakoulu, voi hakea opintotukea. Joo. Joo, ja sitten on alkainen. Mihin se auttaa? Jos vanhe ihmiset lopputoisa, hän saa rahaa. Kilasta. Kyllä, eläke. Se on eläke. Kyllä, joo, kyllä. Vanha ihminen, jos on yli 63 vuotta tai vielä vanhempi, niin saa eläkettä, kyllä. Mitäs sitten, jos tulee vauva? Neuvola, jos ei neuvola. En tiedä, että tämä on. Joo, äiti menee vauvan kanssa neuvolaan, mutta sitten on äitiyspäiväraha. Äitiysraha. Äitiysraha, mutta minä en tiedä taso, koska minulla saa. Ei ole. Okei, joo. Kyllä, se on äitiysraha. Ja tiedätkö, oletko kuullut, vaikka sulla itsellä ei ole lapsia, niin oletko kuullut, kuinka monta kuukautta Suomessa äiti saa äitiysrahaa? Tiedätkö? Ehkä on noin 8 kuukauden. Noin 8 kuukautta, mutta 10 kuukautta. Vähän enemmän. 10 kuukautta. Joo. Ja joo. Sitten voi vielä hakea lisää. Voi olla maksimi 3 vuotta, mutta sitten 10 kuukautta, se on sen jälkeen tosi pieni se äitiys tai vanhempain raha. Joo. No entäs sitten, jos on mies on armeijassa Suomessa? Saako? En tiedä, tämä on.
Joo, kyllä myöskin armeijassa voi saada semmoista päivärahaa, että voi siellä ostaa esimerkiksi kahvit ja munkin itselle armeijassa. Mikä nimi? Mä luulen, että mä en muista sen nimeä, mutta se on varmaan varusmies. Tai varusmiehen päiväraha. Mun täytyy tarkistaa se, koska mä en muista, onko sillä joku oma nimi. Mm-hmm. Joo, kyllä. Toi toimeentulotuki, kaikki eivät sitä saa. Se on sellainen niin kuin ihan viimeinen tuki, jos on oikein vaikea tilanne perheessä, niin sitten voi saada sitä. Joo. Onko sun mielestä hyvä systeemi? Joo, tosi hyvä systeemi. Joo. Koska on, jos ei ole töissä, sinä saa rahaa. Ja jos on opiskelija, sinä saa rahaa. Ja jos on, vanha ihmiset, sinä saa rahaa. Ja jos on lapset, sinä saa rahaa. Ja jälkeen sinä menet töissä. Kyllä. Kyllä. Eli on turvallista, koska turvallista. Ei ole katastrofi, jos elämässä tulee joku vaikea tilanne. Joo. Mm-hmm. Okei, hyvä. Kiitos Mohanat. Kiitos sulle, kiitos. Kiitos. Sitten otetaan Tui, sun vuoro. Oletko käynyt vakuutusyhtiössä? Joo. Kun esimerkiksi auto menee rikki. Joo. Onko sulla ajokortti? Joo. Joo. Minkälainen, kun sulla on ajokortti tai jos sulla on auto, niin mitä vakuutuksia? Sä tarvitset normaalisti 2 vakuutusta. 2 vakuutusta, en tiedä. Joo, pitkät nimet. Toinen on helppo, on se auto plus vakuutus. Mutta tiedätkö, mikä on trafiikki suomeksi? Joo. Trafiikki. Joo, se olisi niin kuin trafiikkivakuutus, mutta sillä on suomen sana. Sen sama kuin trafiikki, mutta tiedätkö, oletko kuullut? Mä alan kirjoittaa tähän liikennevakuutus. Liikennevakuutus. Joo. Ja toinen oli se autovakuutus. Hyvä. Nyt mä olen vakuutusvirkailija ja sä ostit uuden auton. Ja sä et halua tehdä internetissä vakuutusta, sä soitat mulle. Mitä sä puhut? Sä haluat nämä 2 vakuutusta. Moi, mulla on uusi auto. Haluan ostaa vakuutus. Voisitko esitellä mulle, mitä vakuutus on hyvä? Joo. Jos oikeasti otat vakuutuksen, niin haluaisitko kysyä monesta firmasta? Compete, haluaisitko? Haluatko esimerkiksi... Jos esimerkiksi IF-vakuutus tai sitten LähiTapiola tai sitten mitä vakuutuksia on. Haluatko kysyä monta paikkaa? Do you want to ask from many places? Ei, koska mulla on kotivakuutus. IF-la. IFissä, joo. Kyllä. Joo. Sitten haluan saada autovakuutus IFissä myös. Myös
ifistä. Tämä on tosi hyvä, koska tämä on tyypillinen asia ja sen, mitä sä teet, sä keskität. Sä fokusoit kaikki sun vakuutukset samaan firmaan. Ja voi olla, joo, sä saat bonusta siitä. Joo, joo. Joo. Sana, mitä voit käyttää, mä keskitän. Mä keskitän mun vakuutukset IFIin. Mulla on keskittää. Joo, onko se concentrate tai sä niin kun fokus yksi firma. Sä keskität. Ah, joo. Hyvä sana. Tosi hieno esimerkki. Kiitos. Kiitos. No sit Anatolin vuoro. Kiitos. Kiitos. Niin, mä oon tässä. Joo, mitä vakuutuksia sulla on? Mulla on tosiaan vain yksi vakuutus. Liikennevakuutus. Okay. Mutta kyllä ihan tänään minä just ajattelin siitä, että pitäisikö hankkia mun niin kun, kotivakuutus vielä. Ainakin kotivakuutus. Joo. Koska just katsoin yhden sarjan ja siellä tapahtui tulipalokeitiossa ja onneksi sillä oli tämä kotivakuutus ja minä aloin kuvitella, että mitä jos mulla jotain sattuu ja mulla ei ole. Se voisi olla tosi arvelista. Joo, sä voit Anatoli nyt kilpailuttaa. Sä voit kysyä monesta firmasta hyvän tarjouksen. Voit kilpailuttaa. No joo, kyllä minä yleensä katson netistä kaikki ja sitten kun haluan tarkemmin kysyä, sitten jo soitan jo johonkin yrityksen ja saadakseni lisätietoja. Joo. Niin. Ja niin kuin sinä sanoit, minä just tekisin näin, että minä keskittäisin saman vakuutusyhtiön, kun jossa mulla on liikennevakuutus. Joo. Mutta joskus on tosi hyvä tarjous toisessa firmassa, niin kannattaa kysyä. Tiedätkö, että kotivakuutus on tosi monessa asunnossa pakollinen, jos on vuokra-asunto? Kyllä, kyllä. Kuulin ainakin siitä. Joo. Jos on oma asunto, niin sitten itse päätät, mutta jos on vuokra-asunto, niin tosi usein on pakollinen. Joo. Jos on oma koti tai asunto, sitten niin kuin oma saa vastuussa siitä. Joo, kyllä. Sitten se on, mä kirjoitan tähän omalla vastuulla. Mutta kyllä mä ajattelen, kotivakuutus on aika hyvä. Ja se, tiedätkö, mikä sana se on, jos esimerkiksi sun mobiili, sun kännykkä menee rikki, se putoaa kotona lattialle, voi olla, että jotakin kaatuu sen päälle, niin sitten sä soitat vakuutusyhtiön ja kysyt, että minulla on kotivakuutus, piip, tämä, onko se vakuutuksen sisällä, niin tiedätkö, mikä sana se on? Korvaus, korvatako tämä? Okei, joo, voit kysyä, korvaako vakuutus. Se on hyvä sana myös. Mä tarkoitin toista sanaa. Kattaako? Kattaako? Aha, no, joo, kyllä. Sä, oletko kuullut? Kyllä, joo, kyllä, kuulin. Joo. Eli kattaako? Löydän kattaminen. Joo, joo. Sillä on muitakin merkityksiä, mutta kun soitan vakuutusyhtiöön, niin mä kysyn, että korvaako vakuutus mun kännykän tai sitten kattaako mun kotivakuutus myös, jos kännykkä menee kotona rikki. Mä olen saanut kännykän, jos menee näin. Tai sitten polkupyörä varastetaan tai on jotakin muuta. Niin. Vaikka ei ole tapahtunut kotona. Joo, jos on kotipihassa. Ai niin, jos vai. Joo. Mä olen saanut polkupyörän vakuutusyhtiöstä, kännykän olen saanut. Kotivakuutus on usein aika hyvä. Entä pitäisikö sitten todistaa, että se meni rikki kotona tai pihalla? Joo, siinä täytyy selittää. Aha. Mutta se, se riittää, että sä kirjoitit sinne. Ai niin, no hyvä. Joo.
mutta sen täytyy olla kotona. Eli sitten jos sä olet jossakin toisessa paikassa, niin jollakin tavalla sun täytyy se selittää. Ja sitten voi olla, että aina he eivät usko, mutta no aina voi kokeilla. Se miten isompi summa, sitten enemmän kysymyksiä. Niin. No hei, kuvitellaan, että sulla on nyt kotona vesivahinko ja sä otit kotivakuutuksen. Mitä sä puhut? Mä olen nyt vakuutusvirkailija. No, minä varmaan olisin sokissa ja soitan sanomaan, että mulla on tapahtunut vesivahinko kotona. Ja siis tämä on niin kuin mun oma syy, miksi tämä on tapahtunut. Minä haluaisin kysyä, kuinka voisin saada tämän korvattua. Tai siis voisinko saada ollenkaan. Ja se tapahtui niin, että aamulla kun heräsin, olin aika uuninen. Ja kun pesin hampaitani, heti lähdin töihin ja unohdin tämä sulkea hana. Ja siis sen takia vesi alkoi valua sitten maahan, lattialle. Ja se meni sitten toiseen huoneeseen, tämä vesi meni toiseen huoneeseen. Ja sen takia parketti on pilantunut. Parketti meni pilalle. Joo, parketti meni pilalle. Arvaa mitä, Anatoli. Et mitä? Saa rahaa. Koska normaalisti, jos olet itse, tiedätkö sanan huolimaton? Niin, kyllä. Joo, jos sä itse olet huolimaton, niin normaalisti vakuutus ei korvaa. Mutta jos se on joku sellainen onnettomuus, että siellä joku menee rikki tai jotakin sellaista tapahtuu, niin sitten kannattaa katsoa, mitä sun vakuutuksen ehdot. No sitten ei kannata unohtaa. Joo, ja sama juttu, jos murtovaras tulee ja sinä unohdat oven auki, niin se on vakuutusyhtiölle sama, että tervetuloa. Polkupyörä ei ole lukossa ja joku varastaa, niin ei, vakuutus ei korvaa. No, ei, täytyy itse olla huolellinen. Tärkeä tietää. Joo, eli kannattaa miettiä tarkasti se sitten, että jos haluaa olla rehellinen siinä, niin sitten voi olla, että ei kannata hakea sellaisessa tilanteessa, että on itse ollut huolimaton. Niin, kyllä. Kyllä, joo, mutta hyvä. Kiitos Anatolille. Ja kiitos. Katsotaanko me vielä pari juttua? Siellä otetaanko Tanisora sulle verotoimisto? Joo. Joo. Tuossa on nyt muutama, ne on tosi pieniä nämä kysymykset, mutta mä avaan pikkuseksi aikaa isommaksi, niin näet nämä kysymykset. Eli tuossa on nyt kolme sanaa. Tuossa ensimmäisessä on verokortti, eli uusi verokortti. Toisessa on mätkyt. Onko tuttu sana? En. Joo, se tarkoittaa sitä, että sä maksat liian paljon, maksat liian vähän veroa ja sitten sun täytyy maksaa verotoimistolle lisää veroa. Saanko minä lisää tai antaa hänelle? Mätkyt on se, että sinä annat verotoimistolle lisää, mutta veron palautus verotoimisto maksaa sinulle takaisin. Sinä maksoit liian paljon veroa. Onko sulla ollut? Ei ole, koska olen opiskellut, ei tule. Joo. Silloin otetaan sulle tämä ensimmäinen. Eli nyt sä saat työpaikan. Saat työpaikan ja sun täytyy informoida verotoimistoa siitä,
että sä saat työpaikan, verotoimisto tarvitsee informaation sun palkasta ja verotoimisto tekee uuden verokortin tai sitten sä teet sen itse internetissä. Mutta nyt mä olen toimistossa. Mitä puhut? Sä haluat uuden verokortin. No, tässä on Tani Saravondari. Mä haluan verokortti. Ja uusi verokortti. Minulta ei ole verokorttia. Ja minä sain työpaikkaa. Ja minulla on päivällä 8 tuntia. 8. Joo, eli sulla on koko päivä. Mä voisin kirjoittaa tähän koko päivä työ. Joo, 8 tuntia joka päivä. Okei, hyvä. Sitten me jatkamme keskustelua siitä. Eli tosi hyvin sanot. Mä haluan verokortin. Mulla ei ole vielä verokorttia. Mä sain työpaikan ja mulla on koko päivä työ. Ja sitten me kirjoitamme kaikki informaatiot sinne verokorttiin ja virkailija printtaa sinulle uuden verokortin tai lähettää postissa. Okay. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Sitten otetaan Valentinalle täältä. Valentina, milloin kävit Migrissä viimeksi? Oletko käynyt pitkään aikaan? Oi, se oli pitkä aika. Se joo. Oli 9 vuotta sitten. Okei, okay. Joo. Migri voi olla, että on muuttunut jo sen jälkeen aika paljon. Miksi sä kävit silloin viimeksi? Haitko sä? No, Migri tarvitsi, jos sinä tulee, muuttuu Suomen ja sinulle täytyy oleskelulupa. Ja passi. Uuden passi. Se on täytyy mennä Migriin. Joo, silloin varmaan menit ihan fyysisesti Migriin. Sen jälkeen systeemi on muuttunut paljon, mutta silloin haettiin myös passi Migristä. Nyt ei enää. Joo. No, kysyn sinulta sitten, Valentina, tuosta digivirastosta. Se on ihan uusi virasto. Oletko kuullut? No, minä kuulun tästä, mutta ei ole siellä ja en tiedä. Minä ajattelen, mutta se on toimisto. Jos sinä vaihtaa osoitteen ja sitten täytyy selittää tästä asiasta. Kyllä. Mitä sä sanot, jos sä nyt muutat? No, mä sanon, että minä vaihtaa asunto. Nyt asumme eri paikalla ja meidän osoite on vaihtaa. On vaihtunut. Kyllä. Voi olla, että siellä digivirastossa he kysyvät, että haluatko sä maksaa vähän lisää, että he kääntää postin puoli vuotta sun osoitteeseen, vai riittääkö 3 kuukautta ilmaiseksi? No, mä luulen, että täytyy heti vaihtaa osoitteen, kun minä olen muutunut. Joo. Mä tarkoitan sitä, että kun sä vaihdat sen heti tänään, mutta 3 kuukautta ilmaiseksi posti tuo sinulle, vaikka ystävä ei tiedä sinun uutta osoitetta, niin se automaattisesti posti vaihtaa niin 3 kuukautta. Joo. Mutta sitten, jos sä haluat, että esimerkiksi 1,5 vuotta posti kääntää sinulle. No sitten täytyy maksaa.
sitten täytyy maksaa. Se ei ole kallis, mutta joo, täytyy maksaa. Joo, minä voin maksaa, koska se on kätevää. Joo, se on kätevää, että posti kääntää vaikka kirjeet uuteen osoitteeseen. Joo. Jos joku ei tiedä mun uutta osoitetta. Kyllä. Posti voi kääntää kirjeet. Mä en muista. Mä luulen, että se oli joku 10 euroa tai 20 euroa se lisämaksu, mutta se ei ole hirveän iso. Joo. Ei kallis, mutta kätevää. Joo, kyllä. Se on ihan kätevä. Hyvä. Kiitos, Valentina. Sitten katsotaan, onko Mohanat töissä sillä tavalla, että pystytkö kommentoida vai kysytäänkö seuraavalta. Voitko Mohanat puhua? Voi olla, että ei onnistu. Sitten Tui, sinä voisit ottaa tämän poliisin. Oletko käynyt fyysisesti poliisissa? En. Ei koskaan? En koskaan. Okei. Okay. Joo. Sitten voi olla joku päivä, sun täytyy mennä. Poliisiin voit mennä esimerkiksi ID-kortti, passi, mutta jos esimerkiksi, tiedätkö mikä on lompakko? Olen löydän lompakko. Esimerkiksi sinä löydät lompakon ja sitten et tiedä mitä teet. Voi olla, menet poliisiin, viet lompakon. Mitä puhut? Anteeksi, olet löytänyt lompakko, mutta en muista missä. Ladulta? Miltä kadulta? Kadulta, joo. Joo, joo. Joo, ja sitten sä annat. Olin bussissa. Keskustan. Ja sitten menin Stockmann kauppaan. Joo. Kyllä. Voisitko auttaa minua? Okei. Onko niin, että sinä et tiedä, missä sinun oma lompakko on? Joo. Okei. Okay. Sitten vaihdetaan. Löytää find. Eli nyt olen hukannut. Hukannut. Lost. Olen hukannut. Joo, olen hukannut lompakon. Joo. Hyvä. No sitten mä olen poliisi, niin mä kysyn sinulta sinun puhelinnumero. Se ehkä on tässä, jos sinä soitat omasta kännykästä. Sinun osoite, sinun nimi. Ja sitten he puhuvat, että jos me löydämme sinun lompakon, niin sitten me soitamme sinulle. Mutta minkä värinen sinun lompakko on? Mun lompakko on musta. Okei, ja mitä materiaalia? Onko nahkaa? Nahkaa. Ja pieni. Se on pieni. Mitä sisällä on?
sisällä on henkilökortti ja bussikortti. Ja pankkikortti. Oi, yksi vai monta? Yksi. Joo, oi, oi, joo. No, jos meille tulee toimistoon sinun lompakko, me soitamme sinulle heti. Me informoimme sinua heti. Joo, kiitos. Joo, hyvä, kiitos. Mitä ajattelet? Suomessa aika usein ihmiset vievät poliisille. Siellä on sellainen toimisto kuin löytötavaratoimisto. Onko sinulla kokemus? Onko historiassa joku tällainen? Joo. Joo, koska suomalaiset aika usein he vievät poliisin löytötavaratoimistoon kännykkä, lompakko. Joo. Aika usein on mahdollista, että saat. Joo, se on kiva. Joo, se on ihan mukava. Toivottavasti. Hyvä. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja vielä katsotaan, siellä on Anatolille. Otetaan täältä vaikka nyt autojuttu, kun sä sanoit, että sulla on auto. Oletko käynyt katsastusasemalla? Kyllä, kävin viimeksi keväällä. Okei, joo. Ne. Miten meni? No, minä kyllä varasin aika etukäteen netistä ja maksoin sielläkin. Joo. Ja kyllä se vähän helpottaa. Ja sitten kun tulin, ensin aloin vähän kysellä, mihin minun pitää mennä ja sen kaltaista, mutta sitten ne vastasivat, että sen vastainen mies tai työntekijä tulee vastaan ja sitten kysyi nimeltä. Niin kyllä kävi. Minä just istuin sohvalla ja odottelin, kun tämä työntekijä tulee kutsumaan. Sitten kun se tuli, minä just sanoin, että avaimet on autossa. Ja kyllä se kysyi, mikä mun nimi, onko minä on se oikea henkilö, jonka auto pitäisi tarkistaa. Joo. Joo. Yes. Nyt sulla on hiljainen katsastusmies. Hän ei puhu sinulle mitään, hän vain kirjoittaa paperin. Ja sä olet kiinnostunut tietämään sinun autosta. Mitä sä kysyt? Kysyitkö jotakin? No kyllä pitää kysyä. Tai ainakin katsoa tämän tuloksen, mikä on se tärkein on. Onko se mennyt läpi sen katsastuksen tai se on hylätty? Eka kerta se oli hylätty, koska siinä oli tämän päästöjen ylitys ja tämän haittopäästöjen ylitys. CO2, muistaakseni. Joo. Vähän kemia. Joo. No niin. Ja sitten oli pari muuta viikkoa, mutta en nyt tarkalleen otteen muista sitä. Mutta kyllä mulla oli aikaa korjata näitä viikkoja 1 kuukausi, muistaakseni. Ja heti kun sain tämän vikalistan, minä menin silloin, kyllä varasin aikaa etukäteen ja menin korjaamolle. Ja siellä näytin sen paperin, kysyn paljonko se maksaisi ja paljonko siihen aika menisi. Ja siis minä se kysyin kyllä vielä puhelimessa. Mutta kuitenkin näytin sitten vielä. No, kaikki maksoi yhteensä jotain 350 euroa. Ja toivon kyllä, että nyt autoni pääsee tämän katsastuksen läpi, koska vaikka olin maksanut, en ollut varma, että pääsenkö se auto läpi vai ei. No onneksi kyllä se pääsi katsastuksen läpi. Silloin kyllä oli toinen työntekijä jo tarkistamassa sitä. En tiedä, vaikutiko se vai se
koska mun auto oli jo korjattu. No jos sä maksoit 350 euroa korjauksesta, niin toivottavasti he korjasivat sen hyvin. Joo, se oli pieni riski. Mm, kyllä. Että, joo. Ei aina se auta. Joo. Sä käytät, Anatoli, tosi hyvää sanaa tässä, menee läpi. Se menee katsastuksesta läpi, koska mä kuulen aika usein opiskelijat sanoo läpäisee, ja suomalaiset ei normaalisti puhu niin, mutta sä sanot ihan juuri semmoinen, mikä on luonnollinen tapa sanoa. Toi on ihan oikein ja hyvä. Ja sit se virkailija siellä on katsastusmies. Aha, katsastusmies. Niin, joo. Oli toinen katsastusmies. Kyllä, mm-hmm. Joo. Hyvä, joo. Ja sä selvisit varmasti kaikista puhetilanteista hyvin. Niin, kyllä. Ei ollut ongelmia. Joo, joo. Loistavaa. No, meillä meni aika nopeasti aika. Kello on jo melkein 6 ja ehdimme katsoa aika monta toimistoa. Tulisiko nyt ennen kuin lopetamme, niin haluatko vielä kysyä jotakin? Onko joku sana tai haluatko kommentoida? Kiitos, tosi hyvä. Tänään on nopeasti ja tosi... Aika meni nopeasti. Meni nopeasti ja lause on tosi hyvä. Joo. Joo, hienoja esimerkkejä annoitte tänään. No. Oikein hienoja lauseita ja esimerkkejä, tärkeitä sanoja. Hyvä. Kiitos. Anteeksi, Maria, minä haluan kysyä, mitä tarkoittaa on käsittää? Käsittää, en tiedä. Joo, käsittää tarkoittaa samaa kuin ymmärtää. Ymmärtää, okei. Okay. Joo, en käsitä tätä, en ymmärrä. Voisiko okay. olla? Voiko olla käsittää? Voi olla. Joo, joo. Se on yksi variantti. Mm-hmm. No niin. Joo, kiitos. Joo, hyvä. Hei, kiitos paljon ja oikein mukavaa illan jatkoa teille. Kiitos, Moi.